Näinä vaikeina aikoina Yleisradion on lain mukaan luotava uskoa tähän kansakuntaan. Ja mitä me täällä näemme? Mitä me täällä näemme? Täällä pussaillaan. Ylen kanavilla pussaillaan. Minä sanon hyi, hyi, hyi. Ylessä ei pussaile kukaan muu kuin minä. Anteeksi, nyt tulee väärä Maria. Kai te kaikki ymmärrätte, että jos tämä jatkuu, niin Yleisradiolta viedään kaikki kanavat. Ja seuraava Venla tulee radiosta. Voi voi. Mistä tulikin mieleeni? Paras viihdeohjelma vuonna 2001. 98% annetuista äänistä. Oh my god. On ihmisten puolue.